Tuotepäälliköllä olisi nyt asia uudesta tuotteesta, eli heti raikas nektari. Eli uusi tuote, tuoksu raikkaan tuoteperheeseen, ja tämä nektarin tuoksu on semmoinen pikkusen makeahko. Ja meidän myyntipäällikkö Timo, niin ehdoton suosikki, hän tykkää tästä ihan niin kuin Simona. Ja tämän tuotteen taustalla on se, että me käytettiin tähän nämä valkoiset pullot nyt loppuun, koska muissa raikkaissa ollaan siirrytty kierrätysmuovin käyttöön siinä pullossa, ja meillä olisi jäänyt vähän yli näitä valkoisia pulloja, niin ne käytettiin tähän nektarin tuoksuun, ja se on nyt niin kuin vaan yksi erä on valmistettu tätä tuoksua. Ja sellaisen käyttövinkin antaisin vielä tähän raikkaaseen, esimerkiksi työkenkiin. Ja päivän aikana, kun ne hikoaa ja vähän alkaa jossain kohtaa haistakin, niin työpäivän jälkeen kenkään sumautus, niin seuraavana päivänä ei enää sitten tuoksu.